kaudelle arvokisoissa lataamalla Los Angelesin olympia-areenalla Colisseumilla voittoon oikeuttavan tuloksen. Esityksellä Arto varmisti kuitenkin sen, että hänellä on vielä kolme heittoa tästä kilpailusta. Hyvä Arto. Hyvin rauhallisesti Arto tuon heittonsa ottaa. Hän menee tässä kilpailussa nyt kakkospaikalle. 84-34. Onko se nyt tämä heitto? Miksi se ei voisi? 76 Hannu Siitonen, sitten Härkönen vauhdissa. Ja vasemman käden vikkelä vetäisyys, keihäs nousee korkealle ja lentää kauas tällä hetkellä, lentää, tuleeko siitä? Alussa kolmonen, nyt hän on kilpan kakkosena tuolla 81-90 kantaneella heitollaan. Viikset on tullut Mihelille lisää siitä, kun viimeksi on tavattu. Kasvon koristuksiin. Ja 3 years of age. Now his tail bent down badly. Now his tail bent down badly. And that's gone way up. But first of all, we'll hear from Stuart Story and this repeat of one of the javelin throws in the decathlon. In fact, David, it's in the javelin final itself. It's Arkonen of Finland who has just taken the lead with a throw of just over 85 metres. The distance hasn't been Detlef Mikkel, the last thrower in this javelin competition, and he hasn't got a medal at the moment. And can he do something about it? And I think the answer is yes, he can. Oh, he could well have got the silver. So often Mikkel has done well on the locks, and it will really be very close indeed. Very gentle, absolutely still, no real speed in the approach. And the end result, well, he looked as though he was going to go and